Tervetuloa Virginia Satirin metaforiset mielikuvat Mediksen pariin. Tämä on harjoitus, jossa jotakin asiaa katsotaan metaforisten mielikuvien läpi. Mielikuvilla saattaa olla lukuisia kerroksia ja ne voi alkaa keskustella valitun aiheen kanssa. Annetaan kaiken nousta sellaisenaan, kun se nousee tänään mielikuvissa meidän mieleen. Ja meidän ei tarvitse välttämättä pyrkiä mihinkään tai odottaa mitään, vaan me voidaan luottaa asioiden järjestymiseen ja ikiaikaiseen viisauteen, joita nämä metaforat pitävät sisällään. Lämpimästi tervetuloa. Aloitetaan taas katsomalla, ettei varmastikaan rentouduta ennen kuin meillä on hyvä asento. Ja valitse semmoinen asento, joka tällä hetkellä parhaiten palvelee sinua. Mitä kehosi kaipaa. Ja tarkista, ettei vaatteet tai mikään purista. Ja sulla on nyt semmoinen hetki, että sä voit maadottua, palautua ja antaa sun mielen olla hetken aikaa toimettomana niin, että asiat nousee alitajunnasta. Tämä on muutama uudistava, raikastava, puhdistava, syvä hengitys. Hengitetään sisään. Pieni pidätys. Ja hengitetään ulos. Kaikki, mikä ei enää palvele, mitä ei tarvita. Kaikki ajatukset putoaa alas. Valitse sitten joku asia X, jota haluat työstää. Ehkä joku aihe, mikä on pyörinyt sulla mielessä, tai se voi olla joku aihio, ongelma, ehkä se on joku tavoite, haaste, rooli tai joku muu vastaava teema sun elämässä. Anna sen asian tulla sun mieleen. Miltä tuntuu kehossa? Miten suhtaudut siihen tällä hetkellä? Kaikki on oikein. Ja kun olet löytänyt teeman, johon haluat tänään metaforisten mielikuvien avulla uutta näkökulmaa, voit kevyesti sulkea silmät, jos se tuntuu miellyttävältä, tai katsoa alaviistoon yhteen pisteeseen. Katsoa, että otsa on rento ja päänahka, kasvot, leuka, kieli on rentona suussa. Voi pyöräyttää muutaman kerran harteita taakse, ehkä nostaa hartiat ja vapauttaa. Ja lähdetään sitten liikenteeseen reissun päälle. Metaforisten mielikuvien maailmaa. Anna mieleesi tulla vuori. Voit muistaa tai ehkä tunteakin niiden majesteettisuuden. Vuori on vanha tseniläinen metafora. Muutu vuoreksi, ole vuori. Vahvasti juurtuneena pääpilvi. Säätilat vaihtelee. Vuori, jylhä ja paikallaan. Kun olet vuori, niin ajattele tätä aihetta, jonka sä valitsit tämän harjoituksen alussa. Mitä tästä vuorin näkökulmasta huomaat? Miten vuori suhtautuu tämmöiseen teemaan? Mitä tulee mieleen?
Anna sitten mieleesi tulla virtoja tai jokia. Joki muuttuu koko ajan ja pysyy silti samana. Muutu virraksi, joeksi, ole virta. Ja tänä virtana ajattele tätä aihetta, jota tänään lähdit pohtimaan, tarkastelemaan. Mitä tästä virtanäkökulmasta huomaat? Tästä aiheesta. Mitä uutta ajattelua syntyy? Ehkä virta löytää aina uoman. Se on toisinaan voimakkaampi. Siellä voi olla kiviä, esteitä ja virta silti pääsee kulkemaan. Ehkä virta menee erilaisten maisemien lävitse. Ehkä virtana pääsee kiinni asioihin, joita ei ollut hoksannut tai muistanut. Anna kaiken olla sellaisena kuin se nyt on. Ja alitajunnan nostattaa tämän metaforan kautta mieleen uutta ajattelua. Anna sitten mieleesi tulla tuuli. Vilvoittavia, voimakkaita, monenlaisia tuulia. Voit muistaa tai ehkä tunteakin niiden erilaisia vaikutuksia. Muutu tuuleksi, ole tuuli. Kun olet tuuli, niin ajattele tätä aihetta, jonka valitset. Mitä tästä tuulinäkökulmasta huomaat? Miten vähän tuulelle annetaan arvoa vaikka. Se on todella tärkeä. Siementen kuljettaja. Raikkaiden uusien tuulien tuoja, joka vie vanhat mennessään, käy enää palvele. Ja se liikuttaa tuulivoimaa. Ehkä muistat jotain unohdettuja resursseja tai näet asioita uudesta tulokulmasta, kun olet tuuli. Anna sitten mieleesi tulla kotka. Voit muistaa kuvia tai elokuvia tai dokumentteja, ehkä sä oot itsekin nähnyt niitä. Kotka on monen asian symboli. Se esimerkiksi näkee kauas ja laajalle, mutta samalla tarkasti kaikki yksityiskohdat. Muutu kotkaksi, ole kotka. Kun olet kotka, sallit ja annat itsesi olla kotka. Niin ajattele sitä aihetta, jonka kanssa lähittää harjoituksen. Mitä sulle nousee mieleen? Mitä huomaat kotkan näkökulmasta?
Anna sitten mieleesi tulla sade. Tuttu asia, jolle on paljon sanontoja. Sateen raikas. Kuin sieniä sateella. Muutu sateeksi, ole sade. Lupia kyselemättä, uudistaen, puhdistaen. Kun olet sade, niin ajattele sitä aihetta, jonka kanssa lähdit tähän harjoitukseen. Mitä tästä sateen näkökulmasta huomaat? Mitä tulee mieleesi? Loistavaa. Anna tulla mieleesi sitten aurinko. Ikiaikainen symboli. Aurinko on palvottu Jumalana ja sen luokse matkustetaan edelleen. Kaikki elämä on tullut ja tulee auringon energiasta. Muutu auringoksi, ole aurinko. Kun olet aurinko, niin ajattele sitä aihetta, jonka kanssa lähdit tähän medikseen. Mitä tästä aurinkonäkökulmasta huomaa? Kun takanasi on myös muita aurinkoja. Mitä tälle aiheelle tapahtui tällä myyttikierroksella? Miten ikiaikaiset metaforat siihen vaikuttivat? Voit halutessasi kirjoittaa ajatuksia ylös, uusia näkökulmia. Tai nauttia siitä tunteesta ja kokemuksesta, kun samaa aihetta voi tarkastella monella eri tavalla. Ja siihen voi suhtautua, asennoitua, ottaa etäisyyttä, ehkä irti päästä tai oivaltaa. Niin paljon uutta, kuva vaihtaa näkökulmaa metaforien avulla. Kiitä itseäsi, että otit tämän ajan pysähtyä, laajentaa tietoisuutta ja näkökulmia. Ja vietä oikein ihana päivä. Lämmin kiitos.